Hyvää päivää, murruseni. Tässä mä oon tää päivä ja... Ja... Tälleen. Joo. Tänne en varmaan lenkilläkään. Tämä on tällainen asia miehelle, että tehän tuli liikuntasaliin, eikö liikuntahalliin, kuntosaliin, joko sitä kautta näin korona-aikana miten. Ja... Ja onkohan se yleisövuorolle auki, jos hommas se salikortti, jos kiva se jälkeen salilla. Ja... Että tälleen. Lunta säätelee hiljalleen, huomenna varmaan lumia töitä, jos tullaan lunta nyt tätä mukaan. Että tälleen. Mutta me pelataan, toivotan kaikille oikein mukavaa uutta viikkoa ja palattavuutta ihan kuin moikkaa.